Mä oon Katja Synenko, mun handle on Kat, tai Kat, tai Katti, tai Kat. Ja mä oon Suomen maajoukkueen social lead. Mä aloitin pelaa OV:ta season 6 aikaa, ja mulla ei ollut oikeastaan ketään, kenen kanssa sitä pelaa, ja mä oon tosi sosiaalinen pelaaja, mä tykkään niin kuin pelaa ihmisten kanssa. Niin sitten mä löysin Suomi OV Discordin, ja sitä kautta mä sitten tutustuin ihmisiin ja siihen communityyn. Ja sit musta tuli yhtäkkiä freelance-artisti niin kuin monille Twitch-striimaajille, niin mä aloin piirtää, ja sit sitä kautta jotenkin päädyin niin kuin tähän graafiseen puoleen ja niin kuin content creation juttuuni. No mä käyn salilla ja no mä piirrän tosi paljon, mä oon tosi taiteellinen ja sit vähän pelaan. No se on ehkä vähän lame, mutta mä voisin sanoa, että tää nyt ja tapahtuu, mutta sitä ei voi sanoa, koska se ei ole muisto vielä. Varmaan se niin kuin mun ekat niin kuin Summer Assemblyt 2018. On hyvin vaikeeta arvata. Mun nimi on Katja, niin se tulee siitä, ja sit se on tosi semmoinen international niin kuin helppo. Mua kiinnostaa tosi paljon se niin kuin, just se behind the scenes niin kuin tekninen puoli, silleen ne kaikki, että miten se kuvataan ja niin kuin, miten niin kuin kaikki nämä tämmöiset, niin kuin, miten se striimi silleen niin kuin takana toimii, että tommonen niin kuin kuvauspuoli. Mut no totta kai kaikki just se, että pääsee niin kuin sinne laneille ja niin kuin matkustus tämän niin kuin joukkojen kanssa. Semmoinen niin kuin sosiaaliaspekti siitä kanssa.